noin hyvä. Jos se sinne tulee ryysiä, niin toinen niistä kääntää pois. Ville, sä oot sortissa. Mhm. Noi! Hyvä. Pitu häkkeri. Älä haastu se. Älä nyt sä aloita, älä nyt aloita. Toinen vielä. Meillä on tässä 5 on 4 situation going on here. 5 on 4. 5 on 4. Pidin. No, vaikka vaan mä en tue sua silleen. Se puski minut. Longi longi. Kaks longilla. Eikö te? Mä tuon yksinkään tämä oikein. Menee CT se yks. CT yks. Varakaa. Moi vi. Se tuli. Yks tulee B. Joka puolelta. Sortiltakin pääsi yksille. Eihän näin vittu jätki osu ollenkaan. Oh, Ville osu. Yks on CT. Yks on 20 HP:llä CT:ssä. RIP. Yksin täys läpi. Molemmat! Oh! Oh! Hyvä Ville! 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 YouTube-litsi! S-lutsi. Ei saatana jätkä. Kuka mua sun pistolirunnilla mihinkä teki? Villehän pistää viis jätkä. No varmaan kun sä harjoittelit sillä 64 niin. Pikillä ennen tätä peliä. Kaikki muut meni 128. Voi voi.